Joo, morjesta vaan kaikille täältä Saimaan saaresta. Täällä sitä aloitellaan pikkuhiljaa uutta retkeä ja takana mulla on tällä hetkellä noin 2 kilometriä kävelyä tosta jäitte halki tänne. Ja tää on siis Naurissaari. Tää on täällä Pien-Saimaan puolella ihan tässä muutaman kilometrin päässä Lappeenrannasta. Ja täällä on sitten tarkoitus myös seuraava yökin viettää. Täältä löytyy myös laavu ja tulipaikka, et käydään ihmeessä jossain vaiheessa katsomassa ne, miltä siellä näyttää. Ja aika paljon mulla on tossa kaiken näköistä romua mukana, että on kotatelttaa, polttopuuta, kitaraa ja sitten on vielä pilkkikamakki tossa, niin katsotaan millainen soppa niillä saadaan sitten aikaiseksi. Joo, hieno on kyllä keli. Maaliskuun alkuun tässä vietellään ja aurinko paistaa ja pari astetta on lämmintäkin. Tässähän tulee jo ihan keväinen fiilis. Kyllä nyt kelpaa. Suhteellisen raskas oli toi matkakin tänne. Eipä mulla vieläkään ole noita nastoja hommattuna näihin saappaisiin. Se oli melkoista luistelua välillä ja sitten välillä oli semmoista loskaa ja missä sai sitten rämpiä, mutta työvoitto ja täällä sitä nyt ollaan ja nyt on fiilis hyvä ja voi nyt keskittyä sitten loppupäivään ja iltaan ja rentoon olemiseen täällä. Vois tässä ensitöikseen laittaa leirin pystyyn ja tässähän nyt onkin heti oikein mainio paikka teltalle. Viime videolla tulikin hyvää palautetta teiltä katsojilta ja koskien noita kiiloja siis. Siellä tulikin pari otteeseen, että voi olla aika vaarallisia pimeällä ja kompastuessa niiden päälle. Ja se on kyllä täysin totta. Niin kävin sitten rautakaupasta hakemassa tällaisia suojatulppia niihin päihin. Niin nyt ne ainakin näkee pimeällä paremmin ja siksi toiseksi, jos sattuu jostain syystä kompuroimaan, niin eipähän ainakaan tuu ylimääräisiä lävistyksiä. Semmonen siitä tuli sitten. Vähän on ehkä löysä toi kangas, että tarvis kiristää noita nurkkia, mutta ei siinä vielä kaikki. Huomasin tossa just kun mä katsoin, miten tää näyttää näin oudolta, niin tää itse kangashan on tässä väärinpäin, että täytyy nyt irrottaa noin kaikki kiilat tosta ja pyöräyttää tuo koko teltta ympäri ja naputella ne uusiksi paikoilleen. Eiköhän se nyt näytä vähän enemmän siltä, miltä sen kuuluukin. Otin tosta pullat ja termarikahvit mukaan, niin käydään katsomassa tässä välissä, miltä siellä laavulla näyttää. Joo, ei tää reissu ainakaan alkanut mitenkään helpoiten. Pieniä tommosia kommelluksia ja sitten ne, kun ei ollut saappansa nastoja, niin vähän hankaloitti kulkemista, mutta no jo tommosia pieniä juttuja ja virheistähän sitä yleensä opitaan parhaiten. Laavu on tossa ihan kivenheiton päässä, niin ollaan sit kohta siinä.
Ai että. Sitten vähän pullaa ja kahveeta. Joo, kerran on tullut aikaisemmin tässä laavulla käytyä ja silloin tässä oli kyllä aika paljon porukkaa, mutta nyt saa olla ihan iteksiin tässä ja sehän kyllä kelpaa meikäläiselle. Tää on kyllä kivalla paikalla, tästä avautuu toi Saimaamaisema hienosti ja sitten tässä on tämmöistä kalliorantaa. Tässä kyllä kelpaa istuskella ja juua kahvia ja naatiskella pullaa. Siinähän se vierähti pulla jos toinenkin. Kello on kohta 5:30, niin siirrytään tonne leiriin päin tästä. Rupee pikkuhiljaa jo hämärtymään. Siinä sit jossain vaiheessa vähän ruuantekoa ja kitaran virittelyä. Katsotaan saataisko me joku teemaan liittyvä biisi aikaiseksi. Mulla on tossa vähän pientä sanotusta jo kehitteillä. Eiköhän me joku sävellys saada. Jäätyneet, jääkuoren saanut ylleen, rannat hiljenneet, laivat pysähtyneet, vain jäät paukkuvat, jotka hakee paikkansa. Tää on hiljaisuuden aika, talven taika. Saimaan rannalla, saaren laidalla, täällä norppien mailla. Vain tuuli puhaltaa, säveltäni kantaa kohti rantaa. Täällä norppien mailla. Säveltäni kantaa kohti rantaa. Alla tähti taivaan. Uinuu Saimaa. Hetken se lepää, yhä vahvempana herää. Niin se päivä taas sujahti. Ulkona on pimiää ja vörököllit vaanii pusikoissa. Tämä oli kyllä hieno ja lämmin päivä, siitä ei kyllä pääse mihinkään. Mutta nyt täytyy tehdä vähän tukevampi iltapala. Ajattelin tehdä semmosen kananmuna, cheddarnakki, sipuli, paprika, sekoitus sitä sun tätä sörsseli. Eiköhän sillä sitten unimaita. Siitähän tuli ihan maukkaan näköinen setti.
Ai että. Hyvä on. Kyllä tää nälän voittaa. Ei vaan. Sopivan tämmönen suolainen ja vähän raskas iltapalainen. Eiköhän se uni sieltä kohta sitten maita kanssa. Ai että. Sit se ois iltalaulun aikaa. Ei vaan, eiköhän ne laulut on tältä päivää laulettu ja unten maille. Katsotaan huomenna, jos päästäis vaikka vähän pilkkimään, mutta se selviää sitten huomenissa. Ei muuta kuin hyvää yötä. Hyvää huomenta. Tällaista pikkuhiljaa heräillään uuteen aamuun. Laitoin tossa viimeiset puut kaminaan ja kahviveden kiehumaan. On melko tuulinen ja harmaa aamu. Oi voi. Kyllä vaan. Tämän päivän suunnitelma on hyvinkin selkeä. Ei muuta kuin kimpsut kantoon ja kotio. Kattelin tuossa äsken säätiedotusta, niin sieltä on melkoinen saderintama tulossa. Ja mä en ehkä silloin halua olla täällä tai varsinkaan istua tuolla pilkillä, että parempi väistyä pois altaa. Ei siinä. Jos te näette tämän videon, niin mä oon selvinnyt on jään yli ja jos ette näe, niin sit mä en oo selvinnyt, mutta sekin on hyvin yksinkertaista. Pieni tauko vielä, melkoista luistelua on. Joo, unohdin tuossa sanoa vielä, että jos toi saari kiinnostaa yhtään tarkemmin, niin käykäähän katsomassa video viime kesältä, kun kävin kumiankalla uimassa sinne. Sieltä siis löytyy kaiken näköisiä salpalinja punkkereita, juoksuhautaa sun muuta. Mutta ei siinä hei. Katsotaan mitä ensi kerralla keksitään. Se on moro.